Joka tapauksessa tervetuloa yleisö tähän erikoiseen tilaisuuteen tänä erikoisena päivänä, muuten Snellmanin päivänä. Tiedä, vieläkö Snellmania juhlitaan tämän jälkeen, mutta joka tapauksessa olemme dramaattisten ratkaisujen edessä ja todella olemme saaneet sitten vieraksemme upseerin komentaja Jyrki Bernerin, joka on perusteellisesti perehtynyt näihin turvallisuuskysymyksiin ja ollut sekä EU- että NATO-yhteistyössä ja erityisesti on hyvin syvällä myös niin kuin Natossa, Naton operaatiokeskuksessa, joka on ollut hyvin harvinaista Naton ulkopuoliselle upseerille. Ja Berner käsittelee tätä ajankohtaista asiaa otsikolla Onko Suomella kiire Natoon ja alaotsikkona Naton sotilaallinen luonne sekä Venäjän asevoimat Ukrainan sodan jälkeen. Että pidemmittä puhetta annan puheenvuoron Jyrki Bernerille. No joo, no mä vielä siitä voin puhua sitten, mä mennään viralliseen puoleen, niin joo, niin sitten Sprengpurten silloin siellä Porrasalmen taistelussa, niin kun hän oli kouluttanut niitä savolaisia Savon prikaatissa kutsutussa joukko-osastossa ja omassa henkilökohtaisessa upseerikoulussa upseereita, ja sitten hän haavoittui siellä ja johti venäläisiä joukkoja siis Ruotsia vastaan, niin hän tokasi tämmöisen jutun, että kun hän haavoittui, että omat koirat purivat. Ja sitten sen jälkeen, kun Aleksanteri ensimmäinen tuli valtaan, niin hän sitten totesi, että tässä on ihan hyvä neuvonantaja, ja otti hänet neuvonantajakseen, ja sitten kun sitten seuraavan kerran, kun syntyi pahina niin sanottu Suomen sota 1809 muistaakseni marraskuussa tai syksyllä, ja sitten se päättyi 1809 maaliskuussa, niin siinä sitten jo serkukset Haminassa solmi rauha, jota mun mielestä voi pitää niin kuin Suomen itsenäisyyden alku niin kuin rauhan sopimuksena, ja sen 70 vuotta aikaisemmin tuon Elisabet ensimmäisen esittämän idean toteutumisena. No sitten sen jälkeen niin loppu onkin sitten varmasti tunnettua, että Yrjömaan Sprengpurten kirjoitti ranskaksi, kun siihen aikaan puhuttiin ranskaa, niin hän kirjoitti saarille puheen, jonka hän piti Porvoon valtiopäivillä ja jonka sitten tulkkasi ruotsiksi. Se oli aika helppo varmaan hänelle tulkata, kun hän oli itse sen kirjoittanutkin. Niin siitä, että Suomi nostetaan valtioksi valtioiden joukkoon. Ja silloin tarkoitettiin sitä, että niin kuin Puola ja mitä kaikkea siihen Venäjään kuului silloin, niin että se on niin kuin tasavertainen muiden alueiden kanssa Venäjällä. Tähän niin kuin jättäisin tämän tarinan ja kertoisin nyt tästä nykytilanteesta vähän sen. Niin, joo, mä oon tosiaan tässä tuli esiteltyä, että minkälainen tämä tilanne nyt on, niin mä lähtisin just tästä, että mun mielestä Mika Aaltoila on opinjohtaja, on usein kuvannut sitä, että mun mielestä suorastaan loistavasti, että puolustustahtomme perustuu tämmöiseen kansakunnan tai se lähtee kansakunnan DNAsta, ja äskeinen historia osoittaa sen, että se sieltä varmasti lähtee mun mielestä, kun näin on käynyt. Ja tuossa mä puhuinkin jo tämän jääkausijutun ja sitten tämän kielen syntymisen, niin siitä ei sen enempää, mutta sen verran vielä tuosta voi sanoa, että kun Ruotsin ja Novgorodin tai Ruotsin ja Venäjän välillä, niin kun ne pyrkivät
suurvaltataistelua käymään, ja tietysti siinä oli paljon muutakin, Saksaa ja Tanskaa ja kaikkea mahdollista, niin suomalaiset oli sen homman myös maksajina, että Suomessa oli siihen aikaan, hakkapelit aikaan, niin viisinkertainen sotavero ikään kuin ruotsalaisiin talonpoikiin verrattuna, että kun Ruotsissa otettiin joka viidennestä talosta jalkaväkimies ja joka 25 talosta ratsuja mies, niin, ja ne otettiin yleensä parhaat tietenkin. Ja sitten Suomessa se oli sillä lailla, että joka torpasta otettiin mies ja joka viidennestä talosta ratsuja mies. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin sen jälkeen Suomessa oli nämä rauhankaudet ja sitten tämä Haminan rauha jälkeen, niin Suomi on joutunut ulkoapäin tulleen sodan uhriksi vain 3 kertaa. Hollannin sodassa 1850-luvun puolivälissä 2 avomerikautena, jolloin Engelsmanni pommitti Suomen rannikkoa Viipurista Kemiin. Ja englantilainen propaganda silloin niin kertoi, että Suomenlinna on Pohjolan Gibraltar, jolloin sillä haluttiin, että kun ei pystynyt tekemään Suomenlinnalle mitään tuhoja, niin sen täytyy olla erittäin vahva linnoitus. Sitten seuraava ulkoutullut sota olikin alkoi Mainilan laukauksesta ja sen tuloksen tiedämme ja samoin kuin sitten tietysti Suomi koitti korjata vähän sitä, tai suomalaiset ja Suomen johto koitti korjata sitä niin kuin epäoikeudenmukaiseksi kokemansa kohtelua, niin sitten jatkosodan aikana, mutta sehän kävi sitten siinäkin niin kuin kävi, mutta mun mielestä yhä edelleen niin kannattaa olla kiitollinen meidän sotaveteraaneille ja Lotille siitä, että näin kuitenkin kävi, mutta itsenäisyyttä ei menetetty. No sitten sieltä jatkosodan lopusta, niin tuonne 60-luvun puoliväli asti, tai ehkä lopullekin, niin mun mielestä meidän itsenäisyys oli aika hataralla pohjalla, ja ainakin niin kuin puolustuksen kannalta, koska sanotaan, että vasta 60-luvun alussa sitten semmoiset kenraali Lauri Sutela ja Paavo Junttila ja Ermei Kanninen ja Jaakko Valtanen ja ketä siinä olikin, niin ne rupesivat kehittämään tämmöistä alueellista puolustusjärjestelmää. Ja sitten Kekkosen aikana niin onnistuttiin neuvottelemaan Englannin ja Neuvostoliiton kanssa se, että Suomi voi ostaa ilmatorjunta- ja meritorjuntaohjuksia. Ja sen jälkeen oikeastaan lähti tämä kehitys tähän että me ei oltukaan ihan hampaattomia enää. No sitten 70-luvusta lähtien, niin Suomen itsenäisyys vahvistui ja myöskin sitten puolustuskyky vahvistui silloin merkittävästi, että alueellinen puolustusjärjestelmä, jonka niin kuin runko oli tietysti se, että kaikki sotilasläänit siihen aikaan niin oli pystyi itsenäisen taistelun tarvittaessa. Ja sen lisäksi niin kuin oli nämä suunnitelmat, jokainen sotilasläni ja puolustusvoimat oli niin kuin strateginen suunnitelma ja sitten näillä lääneillä oli operatiivinen suunnitelma ja sitten oli pienemmillä joukkoissa jokaisella ihan komppaniatasolle asti oli tehtävä, viimeinen tehtävä oli se, että tarvittaessa jatkaa taistelua siis sodankäynnin keinoin. Ja tämä sitten romuttui tuossa 2000-luvun alussa erilaisten seikkojen. Mun mielestä se, mitä voitaisiin nopeiten korjata Suomen itsenäisyyden tai turvallisuuden puolesta, niin olisi se, että palautettaisiin tämä erittäin toimiva järjestelmä. Meillä on kuitenkin 900 000 koulutettua sotilasta Suomessa, reserviläistä, ja jos niillä olisi tehtävä, että jatkaa tarvittaessa sotaa sissisodankäynnin keinoin, niin se pelotearvo on ihan valtava. Mä olin jo, kun toimin strategiaopettajana tuolla, niin mä kaikille
kursseille, millä opetin, niin kerroin, että tämä, mun mielestä se pelote on ollut tässä ja se uskottavuus. Itsenäisen puolustuksen uskottavuus. Tein siitä jopa siellä Saksassa opiskellaan tämmöinen kenttätutkimus, että mä kysyin kaikilta kurssikavereita, joita oli niin kuin kaikkien NATO-maiden maa-, meri- ja ilmavoimista sillä, että siellä oli 25 suunnilleen oli ulkomaalaisia ja sitten 45 oli saksalaisia, niin mä teetin heille tämmöisen kenttätutkimuksen, että annoin taskutietoa maanpuolustuksesta luettavaksi ja kysyin, että mihin heidän mielestään Suomen itsenäinen uskottava puolustus tässä perustuu sen kirjaisen perusteella. Ja 90% vastasi sillä tavalla, että se perustuu tähän 900,000 koulutettuun reserviin sekä liikekannallepanojärjestelmään, jossa kyetään tämä joukko, nämä sotilaat myöskin niin kuin panemaan liikekannalle muutamassa. Et jos ajatellaan Ukrainassa, niin liikekannallepano julistettiin muistaakseni päivä tai kaksi Ukrainan sodan alettua, kun Suomessa jo talvisodan alla niin 2 kuukautta sotilaat harjoitteli omissa tehtävissään, niin siinä on aika paljon eroa. No sitten jos ajatellaan, mennään tähän Venäjän tilanteeseen, niin mun mielestä äiti Venäjän niin kuin helmat on ollut tulessa siitä lähtien, kun Neuvostoliitto sortui ja romahti ja hajosi ja Varsovan liitto hajosi, niin jos ajatellaan se tapahtui siinä 90 ja sitten sen jälkeen meni aika erilaista vähän enemmän ja vähemmän sekasortosta tai rauhallistakin aikaa ensin Gorbatsovin ja sitten Jeltsinin johdolla ja se tosiaan niin tapahtui sitten niin, että siinä vaiheessa niin Venäjän asevoimat oli alennustilassa ja tähän ryöstettiin kaikki mahdollinen, mikä irti lähti ja jos ei lähtenyt, niin sitten se pilkottiin pienemmiksi. Panssarivaunut ja laivat, kaikki mahdollinen, mikä oli rahaksi muutettavassa, ne muutettiin ja tai sitten ne laivat ja lentokoneet ja muut ruostui jossain. Sitten Jeltsin antoi vuonna 1997 ukaasi, joka tarkoittaa presidentin hallinnollinen määräys viranomaisille. Samanlainen lause on Yhdysvalloissa käytössä. En tiedä, kumpi on kopioinut toiseltaan sen, vai onko vaan molemmat keksinyt ihan itse. No jos ajatellaan Jeltsinin ukaasin sisältöä, niin, tai sanotaan otsikko oli tällainen, että Venäjän tavanomaiset asevoimat on saatettava suurvallalta edellyttävään tilaan vuoteen 2020 mennessä. Ja ensimmäinen toimenpide, mikä silloin tehtiin, oli se, että asevoimien miesluku tai määrä jostain 4 miljoonasta, niin supistettiin noin 1,5 miljoonaa. Sitten seuraava uudistus oli se, että organisaatio muutettiin niin, että Venäjän tavanomaiset asevoimat kykenisi samanlaisiin maa-meri-ilmavoimien yhteisoperaatioihin kuin Yhdysvallat kykenee. Ja sitten koulutus uudistettiin siten, että se vastaisi näitä tarpeita, mitä siinä ukaisessa oli. Ja mä oon seurannut sitä kehitystä niin kuin haelaivaa suunnilleen, niin siinä on aika paljon semmoisia ongelmia esiintynyt siitä lähtien, että se ei ole mennyt ihan niin kuin Strömsössä. Että siellä ekan kerran ehkä kokeiltiin Tsetseenia ensimmäisessä sodassa, että mitenhän tämä uudistus etenee. Ja sitten ne joutui toteamaan, että ei se etene. Että mulla on tieto siitä, että eräs Suomen ilmavoimien johtohenkilö niin tapas, joka oli siis ilmavoimien johdossa silloin 90-luvulla, niin
tai ehkä aikaisemminkin, niin sitten hän tapasi ilmamarsalkkaa, joka sitten oli myöskin eläkkeellä Venäjällä, niin hän kyseli sitten, että mites Tsetsenian sota menee, niin vastaus oli, että ei se oikeastaan mene mitenkään, koska ne lentäjät saa sen koneen ilmaan, mutta ne ei osaa tehdä sillä mitään, että tämä ilmamarsalkka oli sitten joutunut palkkaamaan tai kutsumaan palvelukseen semmoisia 45-50-vuotiaita neuvostoaikaisia lentäjiä, jotka sitten sitä Grosnia pommitti ja ei se jälki niin kuin kauhean hyvältä vaikuttanut. No sitten siinä ukaisessa sanottiin, että Venäjän asevoimat on niin kuin alennustilassa ikään kuin pohjakosketuksen tai hallon pohjassa niin vuonna 2005, ja näin todella sitten oli, että siitä olkoon esimerkkinä se, että mä olin itse silloin vastuussa maan meri- ja ilmavoimien suunnittelusta tuolla läntisen maanpuolustusalueen tai niiden yhteensovittamisesta tässä rannikkoalueella tuolta Virojoelta Hankoniemelle asti. Ja sitten silloin 2005 niin tapahtui 11 alueloukkausta, ja mä kysyin mun niin kuin ilmavoimivastinpareilta sieltä, että mistä se mahtaa johtua, niin he kertoi, että kun ne lentäjät tai se lentokoneiden niin kuin avioniikka ja suunnistusvälineet ja radiot ja kaikki, niin ne ei pelaa, ja sitten lentäjät ei osaa suunnistaa. Niin sen takia, että ne on ihan tahattomia ne alueloukkaukset, mutta perustuu osaamattomuuteen. Ja näin ilmeisesti sitten oli. No sitten Putin päätti kokeilla, että missä kunnossa asevoimat on, niin Tsetsenian toisessa sodassa vuonna 2004. Ja se oli myös tämmöinen rauhanturvaoperaatio, niin kuin nyt Ukrainassa, niin todennäköisesti joukoille on kerrottu, että tämä on rauhanturvaoperaatio. Niin sen jälkeen sen Tsetsenian sota, kakkossodan piti myös kestää aika lyhyen aikaa, mutta se kesti vuoteen 2009 asti. Ja sitten 2008 kävi tämä Georgian keissi. Moldovassa oli tietysti jäätynyt konflikti jo, ja siellä sillä seudulla useampia jäätyneitä konflikteja ehkä. Niin sitten tämä ajatus siitä, että ollaanko menossa kohti suurvallalta edellyttävää armeijaa, niin varmaan jollain lailla aukesi ainakin joillekin siellä, että ei ihan ehkä olla menossa. Ja sitten oliko se 2011, kun nämä arabikevät tapahtui, niin silloin Venäjälle meinasi käydä todella köpelösti, että menettää ainoan laivastotukikohtansa läntisille merialueille Syyriassa, ja päätti sitten mennä sinnekin rokkimaan sitäkin konfliktia, ja se kai nyt ei ole vielä millään lailla minkäänlaisessa järjestyksessä. No sitten tuli tietysti 2014, ja sekään saatiin se, mitä ehkä haettiin, eli tuolle Krimille se, että Krim on ja pysyy Venäjän käsissä, eikä ole mikään vuokra-alue enää Ukrainalta. Ja siinä on semmoinenkin tausta, että Ukraina oli Neuvostoliiton niin kuin asevoimien tämmöinen teknologisen kärkimaa tai alue siellä, että siellä tehtiin erilaista ohjusta ja niiden ohjausjärjestelmiä ja muita, ja se oli nähtävästi pahasti jäämässä Ukrainan käsi, ja Venäjä ei siihen päässyt vaikuttaa riittävästi omasta mielestään. Ja se Ukrainan kriisi, sehän on oikeastaan käsittämätön juttu sillä tavalla, että kun Porosenko oli siellä vallassa, niin hän rupesi käymään huutokauppaa EU:n assosiaationeuvottelijoiden ja sitten Putinin assosiaationeuvottelijoiden kanssa. Ja ne rahat varmasti meni hänen omaan pussiinsa, mitä sitten siitä saatiin. Ja no sitten jos me lähdetään vielä tähän, että tällä tavalla mä näen, että Venäjän helmat on vähän niin kuin tulessa, äiti Venäjän helmat on tulessa.
No sitten jos lähdetään tähän, että kun Venäjä vielä, että kun Suomi, Puola ja Baltian maat, niin ensimmäisen maailmansodan seurauksena itsenäistyivät, niin tämähän koitettiin korjata kahden hajonneen ensimmäisen maailmansodan seurauksena hajonneen keisarikunnan välillä, että Saksa ja Venäjä koitti palauttaa sen keisarikunnan suurvallan statuksen itselleen ja solmi semmoisen sopimuksen elokuussa 1939, jota Molotov- ja Ribbentrop-sopimukseksi kutsutaan, ja senkin seurauksen te tiedätte hyvin. No sitten sen toisen maailmansodan seurauksena, niin sanotaan näin, että Saksa epäonnistui siinä niin kuin täydellisesti, mutta sitten taas Venäjä onnistui siinä ehkä paremmin kuin osasi kuvitellakaan, koska sieltä tuli voittajavalta valtavan länsimaisen avun turvin. Ja ainoa tavoite, joka Venäjältä jäi niin kuin saavuttamatta, oli sitten Suomi. Ja se varmaan johtuu siinä DNA:ssa olevasta puolustustahdosta ja kyvystä. Ja sitten jos ajatellaan sitä, että miten tämä on mennyt, niin nämä sodat, jotka mä äsken luettelin, niin mun mielestä niin Venäjän käymät 2000-luvulla niin käymät sodat, niin ne on mun mielestä korjausyrityksiä siihen, että Neuvostoliiton hajoamisen seuraukset pyrittäisiin minimoimaan tai mieluummin sitten ehkä vielä saamaan vähän lisää. Ja kun Suomi ei nyt sattumalta ehkä mun tietojen mukaan ainakaan kuulunut Neuvostoliittoon, niin mun mielestä tämä pyrkimys ei koske Suomea, ja sen takia esimerkiksi mun ymmärryksen mukaan niin Putin on aika selkeästi tuonut esiin sen, että Suomi on osa länttä ja läntistä kirkkokuntaa ja kulttuuria ja ansaitsee sen asemansa, mikä sillä nyt on ollut ja on vielä toistaiseksi. Ja nyt jos ajatellaan sitten näitä sotilaallisia tavoitteita Suomen suunnalla Venäjälle, niin niitä on tasan kolme. Pietarin turvallisuus, sitten se, että meriliikenne saa Pietarin kulkevan ja muihin satamiin sinne Koivistolle, minne kaikkialle ne on rakentanut niitä satamia, niin saa kulkea tuossa Suomenlahdella vapaasti. Ja sitten kolmas on Murmanskin ydinase ja ydinsukellusvene ja laivastotukikohta, joka on siis ainoa pääsy läntisille merialueille nopeasti, jos se Syyria menee. Ja myöskin sitten, että jos Murmanskin käy jotain, niin sitten joudutaan niin kuin lähteä sieltä jostain Kiperiasta tai itäisestä osista Neuvostoliittoa kiertää niin kuin maapalloon, niin se saattaa kestää jonkun aikaa ennen kuin ne on. Että voi käydä vähän samalla tavalla kuin Itämeren laivasto lähti Japanin sotaan silloin 1905, jonka seuraukset te myös tiedätte. Ja mun mielestä niin kuin Venäjän intressit Suomen suunnalla on siis puolustuksellisia. Pietarin turvallisuus, Suomenlahden meriliikenteen vapaa kulku ja Murmansk. No sitten jos lähdetään, että jos tämä oli niin kuin tästä sotilaallisesta turvallisuudesta, niin sitten jos mennään tähän, kun kovasti kyberturvallisuudesta puhutaan, niin mulle on käynyt ihan samalla tavalla kuin äsken tuossa, että mun Google-tili, joka on kuulemma aika harvinaista, niin se kaapattiin viikko ennen pääsiäistä suunnilleen, koska mä olen sekä kertonut mun mielestä Venäjästä totuuksia, mutta myöskin Natosta, niin se kaapattiin sillä tavalla, että mä olen maksanut 7 vuotta tämmöisellä kuin Google Paylla, ja sitten yhtenä päivänä tuli tuntematon kortti. Mä ajattelin, että on se joku yhteysvirhe, ja maksoin sitten tällä konventionaalisella pankkikortilla vilauttamalla sitä, niin
ja se ei mua haitannut yhtään sen enempää. Sitten mä pääsiäisenä, se vaan jatkui ja jatkui, niin mä ajattelin sitten pääsiäisen alla, että mäpä kerron tästä viranomaisille. Ja sitten mä kerroin ja meni 1,5 viikkoa siitä, niin mulle sitten Googlelta tuli terveinen, että olemme pahoillamme, että teillä on tämmöinen häiriö. Ja se ei haitannut mun elämää kuitenkaan. Se, mä en kuollut, enkä se ei oikeastaan häirinnyt mitenkään. Ehkä pikemminkin päinvastoin, että rupesi mainoksia tulee vähemmän. Ja soittoja niin kuin siihen, että nyt pitäisi ostaa sitä ja tätä. Ja, että mun mielestä niin kuin kyberturvallisuuden ylivoimaisesti niin kuin suurin puolustuskeinomme on se, että meillä on korkea sivistystaso ja koulutus. Sitten meillä on monipuoluejärjestelmä, joka estää semmoisen tapahtuman, mitä esimerkiksi Yhdysvalloissa tai Englannissa on tapahtunut. Ja monissa muissakin ehkä länsimaissa. Ja sitten kolmas tekijä, mikä kyberturvallisuuteen on vaikuttanut aivan merkittävästi, on korona. Korona aiheutti sen, että aika paljon ihmiset joutuu opettelemaan tämmöistä etätyöskentelyä tai etäkokoontumista tai jotain vastaavaa. Ja sen seurauksena yritysten ja tämmöisten yhteisöjen ja valtiohallinnon tietojärjestelmät, jotka ennestään jo olivat erittäin hyvin suojattuja, niin on entistä paremmin. Ja Suomessa on aivan johtava osaamista kyberturvallisuuden alueella. Mä tiedän, että Suomessa on yrityksiä, jotka muun muassa 2 englantilaiselle tiedustelupalvelulle myyvät turvallisia tietoliikenneyhteyksiä. Niin mä en näe niin kuin kybervaikuttamisessa niin kuin mitään riskiä. Se ehkä voisi niin kuin ajatella, että jos koulukiusaamisen huippuna pidetään sitä, kun nämä pojat murhasivat sen yhden kaverinsa siellä Malmilla, niin sitten tämä on niin kuin semmoista vähän tönimistä tai suunsoittoa rinnastettavan tähän asiaan. Sitten tästä Natosta, niin tosiaan oli vuoden, tai sanotaan näin, että mä kävin ensin Saksassa sotakorkeakoulun toiseen kertaan, että mä oon varmaan maailman ainoa, joka on jäänyt luokalle siellä, että ensin 3 vuotta Suomessa ja sitten 3 vuotta Saksassa. Sen jälkeen siellä Saksassa oli tämmöinen tapa, että se on yksi kansainvälisen politiikan parhaita 3-vuotisia kursseja, millä mä oon ollut, ja uskon, että ei kovin moni muukaan Suomesta niin paljon sitä opiskellut. Ja se oli eräs, tai varmasti kuuluisin luennon, että se oli Henry Kissinger, joka oli ehdottanut silloin kun Unkariin tuli Miklós Németh-niminen presidentti, joka oli siis Harvardin kirkas tähti siellä hyvien arvosanojen saaneiden joukossa. Ja Henry Kissinger esitti silloin, että Naton on laajennettava niin nopeasti, niin pitkälle itään kuin mahdollista. Ja sitten 10 vuotta myöhemmin mä tiesin tämän siitä, että strategiaopettajani Pekka Visuri oli, tai meidän opettaja, siellä oli muitakin tietysti, niin oli kertonut tästä Kissingerin tekemästä ehdotusta täällä sotakorkeakoulussa. Ja sitten Henry Kissinger tuli muistaakseni 13.8.1997 niin puhumaan meille tämmöisestä aiheesta kuin maailman kansainvälisen politiikan mannerlaatettojen liikkeet vuoteen 2030 asti. Ja se esitys on paras, minkä mä koskaan elämässäni on kuullut. Ja se vielä on sellainen, että maailmassa ei ole vielä tapahtunut mitään sellaista, mitä Kissinger ei olisi A tiennyt tai B arvannut. Hän muun muassa sanoi, että Yhdysvallat tulee kohtaamaan islamilaisen terroristin ennen kuin 5 vuotta kuluu, no 3 kuluu sitten. Sitten hän sanoi, että Kiina tulee nousemaan maailman johtavaksi talousmahdiksi 2030-luvulla ja kertoi vielä ne väliajat, että 2000-luvun alussa niin Kiina tulee olemaan 10 suurimman joukossa ja 2010 4 suurimman joukossa ja
ja sitten 2030 suurin. Ja silloin mä kysyin sitten Suomen Pankin idänkaupan tutkimuksen johtajalta Pekka Sutelalta, että vuonna 2000, että monesti Kiina on, niin hän sanoi, että 11 tai 12 riippuen siitä, kuinka paljon lasketaan harmaan ja mustan talouden varalle. Ja sitten 2010 mä kysyin häneltä, että monesko Kiina on, niin hän sanoi, että toinen. Eli se oli jo mennyt ohitse oman tavoitteensa, tai Kissingerin mainitseman tavoitteet olla neljän suurimman joukossa. Ja sitten valitettavasti Pekka Sutela ei nyt ole enää joukossamme, että hän voisi katsoa, että missä vaiheessa, tai voisin kysyä häneltä, että kuinka lähellä ollaan sitä Kissingerin ennustetta. No kun Kissinger piti sen juttunsa ja mä tiesin, siellä oli tarkkaan opetettu se, että kun näiltä tunnetuilta puhujilta jotain kysytään, niin kerrotaan, että kuka on ja mistä on. Ja eli tätä kehutaan pikkusen esitystä ja sen jälkeen saa esittää kaksi kysymystä. Ja mä sitten heti kun Kissinger oli tämän 12 tunnin pitänyt, hän meni koulujohtajan kanssa kahville ja tuli sitten takaisin sinne ja sitten hän sanoi, että no niin, kysymyksiä, niin mä nostin salaman nopeasti käteni ja kysyin, että sanoin, että komentaja Berner Suomesta ja kiitos loistavasta esityksestä, että se on paras kuulemani ja pysyy varmaan sellaisena pitkään ja mä oletin, että Kissinger ymmärsi sen kehuiksi. Ja sitten sen jälkeen mä kysyin kysymyksen, joka ensimmäisen kysymyksen oli, että mitä mieltä te olette nyt 10 vuotta myöhemmin tekemästänne ehdotuksesta, että Naton on laajennettava niin pitkälle itään kuin mahdollista. Ja hän sanoi, että sanatarkasti näin, että jos olisin tiennyt, että esitykseni johtaa Naton vesittymiseen sotilasliittona, olisin ehdottanut jotain muuta strategiaa. No, sitten se ei sen enempää siihen sanonut. Ja mä sitten kysyin toisen kysymyksen, että miksi Nato otti ensimmäiseksi jäsenikseen Puolan, Unkarin ja Tsekin, eikä eniten apua tarvitsija vielä Baltian maita. Ihan vastasi sanatarkasti näin, että sitä minäkin ihmettelen. Ja siihen mun oli sitten tyytyminen. No sitten mennään tähän mun Napoli-kokemukseen. Mä jo siitä vähän kerroinkin tuossa, että kohtuullisen lyhyellä varoitusajalla läksin, eli 4 päivän varoitusajalla läksin sinne. Ja mun piti olla siellä 24.3.2003 ja matkustin sitten lentokoneella edellisenä päivänä ensin Frankfurtiin ja siitä Roomaan ja Roomasta junalla Napoliin ja asuin hotellissa ja menin sitten sinne Naton tukikohtaan tai esikuntaan ja sitten kerroin kuka on ja oli suomalainen henkilökortti ja suomalainen pääesikunnan kirjoittama matkamääräys suomeksi. Ja multa kysyttiin sitä siinä portilla ja sen jälkeen mulla oli suomalaisen Commodorin puku päällä. Ja sen jälkeen vartija, pari valjakko siinä teki kunniaa ja mä kävelin sisään. Ja mä ajattelin, että ne ei voinut ymmärtää siitä tekstistä mitään. Ja vain 2 vuotta aikaisemmin oli tapahtunut terrorismiskut, että mä sanoin, että Suomessa ei olisi tullut kysymyksiä. Sitten mä kävelin sinne operaatiokeskuksen ovelle ja soitin kelloa ja sitten saatettiin sieltä 3 sotapoliisin seurassa sinne sen operaatiokeskuksen johtajan brittikenraali Dennis Hopleysin huoneeseen ja siellä mä sitten ilmoittaudun, että mitä varten mä oon tullut tänne ja hän tiesi sen kyllä. Ja sitten me juteltiin siinä vähän aikaa, tehtiin sinun kaupat ja sitten Dennis Hopleys kysyi multa, että Jyrki, tiedätkö mitä Nato merkitsee? Mä luettelin hienosti sen englanninkielisen nimen, niin hän sanoi, että en, vähän niin kuin oli, näytteli ehkä kiukkusta, että en kysynyt mikä se on nimeltään, vaan kysyin mitä se merkitsee. Sitten oli ihan kysymysmerkkinä, niin hän sanoi, että se on no action talk only. Ja sitten mä kysyin sitten jossain vaiheessa häneltä, että vähän huonolla tai huonosti muotoilulla kysymyksellä, että sir, how many officers are working here in Naples? Niin
noin millisekunnissa tuli vastaus, että less than 10%, jolloin mä sitten korjasin mun kysymystä, että kuinka monta upseeria tai sotilasta täällä on niin kuin kirjoilla. Tarkoitat sitä, niin sitten hän vastasi, että noin 2000. Sitten se vuoden kokemus osoitti, että Dennis Hopeless oli enemmän kuin oikeassa siinä, että kuinka paljon niitä työskentelee siellä tai tekee töitä. Ja oikeastaan siihen voisikin tässä niin kuin lopetella, ettei mennä yli ajalle. Yksi asia vielä, minkä mä voisin sanoa, niin mä oon jostain lukenut tai sitten kuullut, että tämmöinen tsekkiläinen kirjailija kuin Milan Kundera on kirjoittanut näin, että suurvaltojen olemassaoloa ei mikään asia maailmassa voi koskaan kiistää. Ja pienten valtioiden asema voidaan kiistää joka päivä. Ja viisas pieni valtio tietää tämän ja osaa siihen varautua. Ja nyt mun mielestä, en tiedä sitten johtuuko se koulutusuudistuksesta tai mistä mutta tämä viisas pieni valtio saattaa olla tekemässä virhettä. Kiitoksia. Kiitos.